Ha, Arto. Arto. Together I'm going. Bana söyle. O İngilizce bilmiyor. Ha. Diyorum ki beraber hatıra kalsın. Türkiye'ye gittin mi arkadaşlar seni çekecek seni. Şimdi şeyde mi? Şey. Ha. Türkiye'de Türkiye'de hatıra kalsın. hatıra beraber hatıra kalsın ikimizin. Dedim mi de hän haluaa Turkissa. Arto. Hän menee Turkiin. Hän haluaa muistus jotakin sinulta ja mä aina muistan. Sen takia täällä mä otan kova ja sen takia ne söylemek istiyorsun? You are best my friend. Yani Yani minun hyvä ystävä hän sanoi sinä olet. Arkadaşım. Ja. Hän haluaa kun mennä Turkiin. Hän haluaa muistaa sinut. Joo. Sieltä, joo. Joo, ei se mitään. Joo. No niin. Joo. Böyle bir şey. Joo. Nasıl Türkiye nasıl? İyi seviyor musun? Beğeniyor musun Türkiye'yi? Söylesene. Olet käynyt Turkissa? Türkiye. How Türkiye? Evet. Gitmiş mi acaba önceden? Oletko sinä käynyt ikinä Turkissa? Joo. Teitä Turkki? Maa. Niin mä kyllä. Oletko sinä käynyt? Joo, en mä oo käynyt, mutta Joo. mä tiedän missä se Joo, sijaitsee. oikein. En mä siellä oo käynyt. Ya, hyvä. En oo siellä käynyt siinä teidän maassa. Uğramamış ama diyor biliyorum nerede olduğunu. Joo. Aha. Biliyor. Yani o biliyor. Ha. I want you come my country Turkey. I want you vacation holiday. I am Aivan happy. sekaisin. Mutta sanoitko nää mulle, että mitä se sanoo tää mies? Mitä sinä haluat sanoa? Milletten ya. Mitä sinä haluat sanoa? Tanıyor. Ne? Mitä sinä haluat sanoa? Bir şey söylemek istiyorum diyor. Kim? Bu. Mitä sinä haluat sanoa? Say please. Say please. Sano. Sono. No sanopa tälle sillä, että Joo. mä en oo koskaan niin kuin sillä ajatella, kun jotkut ajattelee, että ei saisi tulla ihmisiä. Minä olen siitä niin kuin luova Joo. siitä, että saa tulla ihmisiä niin kuin sinä oot tullut. Niin Et sinä sano ymmärrä- tälle, että tervetuloa, minä en kiellä sitä. Diyor ben diyor tuloa. şeyci değilim diyor. Ben diyor ayrımcı değilim diyor. Devamlı böyle diyor. Örneğin benim için diyor. Bak buraya gelmiş. Hoş geldin diyor. Gelebilirler bizim ülkeye. Ben diyor ayrımcı değilim diyor. Biz sizleri seviyoruz. Biz sevdiğim için geldim. Aynı bu şekilde. Finlandiya sizleri sevdiğim için, görmek, tanımak için geldim. Hän sanoi minä tykkään Suomessa. Sen takia minä tulin. Sanopa tälle, että kato kun mä sanon sillä haluan sanoa, että kun kaikki luulee, että mä en oo semmonen ihminen, että mä niinku olisin vasta. Totta kai tuosta tervetulleita. Onko hyvä alkoholia? Semmoista asiaa, että Hän sanoi mitä Arto tykkää alkoholista. niin. Mitä sinä tykkää? Hän haluaa kysyä. Mitä alkoholista sinä tykkää? Jaloviini, niin. Joo, Sinä juo jaloviiniä. joo. Tykkäätkö sinä jaloviinista? No, joo. No. Ja hangi içki seviyor? Onko soisteluko hänellä? Soisteluko hänen pitääkin juoda jaloviiniä? Joo, Niin. kyllä. Aina maistaa. Saanko mä semmoista asiaa kysyä tältä ihmistä? Ottaako se koskaan väkevää? Hän ottaa. Ağır alkol alır mı diyor. Yes. I wanna. Otatko joskus? Aina hän Joo, mutta oottako te niin fiksuja, että te osaatte ajatella, että ya. te ei saisi ottaa paljon? Diyor Tarkoitan, içki şeyiniz var mı? İnşallah diyor akıllısınız diyor. Biliyorsunuz fazla içki almaz. Kendi sanki çok azalmış da. Örnek veriyor. Fazla içmiyoruz. Az. Mesela bundan 2 tane. niin. Alkol 2. Yani tarkoittaa semmonen vain, tarkoittaa tämmösen vain 2 Aika ya. hieno juttu. Kendi çok güzel içiyor da yatıyor burada. Şimdi bizim başbakanımız bizim başbakanımız fazla içmeyin dedi. 3 tane için yeter dedi. Biz de öyle. Meidän presidentti, Arto, meidän presidentti sanoi vain juoda 3 lasia. Ei lisää voi ottaa alkoholia. 3 lasia. Joo. 3 lasia, 3 naista. Mutta mulla ei... Niin sanotaan Yksi iski, yksi tällä karı. ihmisellä, että mulla ei ole mitään niin... 3 bayan, sanottavaa, 3 içki. Kun te tuutta maahan ja niin Suomeen. Että tuutta Suomeen ja Sitä on olla se täällä. juttu. Mulla ei ole mitään Arto. pahaa sitä vaan. Arto, kuuntele vain. Telekkärin myötä mielinen Arto. ihminen. Voisiko Niin. meidän presidentti sanoi, sinä voi ottaa 3 alkoholia, 3 naista ja 3 lasta voi tehdä. Joo. Onko se hyvä idea? Joo, Dedim bizim şeyimiz başkanımız şey dedi, başbakanımız. 3 bayanla alabilirsin, evlenebilirsin.
3 içki alabilir. 3 tane de çocuk yapabilirsin diyor. Çok iyi. 3 9. Kolme kayki. He? Sen iyi be. Joo. Buradan Peki, kapat. sizleri sevdiğim için bu ülkeyi görmeye, insanların yaşam Ya boş kültürlerini... ver. He? Ya. Şeyi konuşmak istiyorsun, kapatma konuşması. Kapanış. Handshake please. Turkey. Handshake please. Handshake Kesi. please. Goodbye, goodbye. Niin joo joo.